I myself will carry you to the gates of Valhalla. Morjens. Nyt on käynyt semmonen juttu, että otin ja unohin mun YouTubettamisen vuosipäivän. Nyt on 2 vuotta, tuli 4.9. muutama viikko sitten tuli täyteen ja ajattelin, että katsotaan nyt nopsaan vaikka tilastot ja pohditaan mitä tulevaisuudessa. Mutta tosiaan meni ihan jostain syystä, mä oon mielestäni laittanut kalenteriin sen, mutta se on nyt mennyt jostain syystä ohi. Ja nää nyt on näitä YouTuben tilastoja, mitä tältä, ei tällä mitään semmoista salaista on. Näytän nää nopsaan läpi. Jos vertaa niin kuin edelliseen vuoteen, eli se mun ensimmäinen YouTube-vuosi, niin katseluaikaa on, tai se katseluaika, kokonaiskatseluaika on kasvanut 700,000 minuutista melkein 2 miljoonaan minuuttiin, mikä on ihan supersiistiä. Yli tuplannut vuodessa tämän ajan. Samalla tavalla näyttökerrat on tuplaantunut. Tai 1,5-kertaistunut ainakin. Perhana. Joku soittaa. No näitä tykkäyksiä ja muuta. Näitä mä nyt en ole ihan varma löyvänkö mä niitä mistä. Mutta katsotaanpa. Ei. Tilaajia tullut 2,300 ja hilutlissa. Se on ihan siistiä. Aina voisi olla enemmän, mutta en mä nyt lähde valittamaan. Suosituin video ollut viime vuonna tuo klassikko Myyttinaisen eurosta. 3F-sarja jatkuu joskus. Se on ollut vähän aikaa tauolla päivän politiikan takia, mutta kyllä mä on siellä aiheita, jotka mä aion tehdä loppuun. Natsit ja alpakat ja monokulttuurivierailu. Alkoholi kiinnostaa aina ihmisiä. En mä nyt jatkaan sikonaita tän enempää arvioja. No 323,500 näyttökertaa. Mun mielestä se on aivan pirun paljon. Mun mielestä mä oon kyllä niin tosi ylpeä ja mä oon tosi yllättynyt, että kuinka paljon se on. En olisi ikinä, jos joku olisi sanonut, että paljonko se on, niin mä olisin sanonut, että no ehkä 100,000. Ehkä. Mutta on tää aika hienoa. Jotakin on tehnyt oikein. Ei näistä nyt varmaan sen enempää. Nyt voitte pysäytyskuvista vaikka katsoa, mitä täällä näkyy. Vastaan tuohon puhelun kohta. Tuloja mä en näistä hommista vieläkään saa, koska mä en ole monetisoinut videota, enkä mä en aio kyllä näitä vielä monetisoikaan. Mä pärjään ihan hyvin. Politiikan takiahan mä näitä teen. Ja kivaa ollut. Aika kiireistä. Mä oon rakentanut, tai perheen kanssa ollaan rakennettu talo tää vuosi. On aika paljon muutakin joutunut tekemään. Tietenkin aivan uskomattoman iso kiitos täytyy antaa omalle avovaimolle, joka on vetänyt oman taakkansa ja paljon enemmänkin vielä näistä meidän yksityiselämän kiemuroista, että mulla on ollut välillä aikaa vähän kirjoittaa ja kuvata ja editoa. Ja mä koitan sitten kompensoida muilla tavoilla. Toivottavasti mä oon jossain vaiheessa rakentamassa meidän yhteiselle lapselle sitten ehkä parempaa yhteiskuntaa tuolla eduskunnassa menee ja tiedä. Sen takiahan tätä nyt kuitenkin tehdään. Hurja isot kiitokset teille katsojille, tykkäjille, kommentoijille, kritisoijille. Kaikkihan te ootte jeesannut, kaikki te ootte vaikuttanut siihen, mitä mä teen. Kaikki ne kommentit on auttanut tai vaikuttanut jollain tavalla. Täytyy näköjään vastata tuohon puheluun. Hetki. Joo. No sehän on sitten ostettava bambujakkara. Mä en ole bambujakkaroiden asiantuntijana. Pystyykö sillä istumaan? Se on oikeastaan. No niin, hyvä. Niin, missähän sitä nyt sitten taas oltiinkaan? Taisin jäädä niihin kiittämisiin. Eli te, oma perhe, no tietysti sitten extended family, eli serkut ja siskot ja veljet ja isovanhemmat eritote, jotka on jeesannut muksuhoidossa näiden projektien aikana. Tietysti omat kaverit, oma sosiaalinen lähipiiri sitten myös perheen ulkopuolella. Meikä saa omilta kavereilta ehkä sen kaikista
kaikista tiukimman palautteen ja tuota, mä oon ihan tyytyväinen siitä, että mun ympärillä on ihmisiä, jotka on valmiita välillä myös pahoittaa mun mieleen suojellakseen mua mun omalta tyhmyydeltä. Tuota, kiitos teille kaikille. Tuota, ehkä tähän olisi mielenkiintoisimpia tai mielenpainuvimpia juttuja vuoden aikana. Kun on ehkä edelleen sanoa, tietenkin nämä niin pressiklubit, radiojutut, kaikki tämmöiset on ollut tosi mielenkiintoisia. Niistä mä kyllä tykännyt hullun paljon. Netissä tappelemisesta en ehkä niinkään. Tuota, no kyllä, pakko kyllä sanoa, mä sanoin tämän viime vuonnakin, mutta kyllä niin pakko sanoa, että live-tapaamiset ihmisten kanssa on ollut kyllä ihan huippuja poikkeukset. Keskustelut on ollut hyviä, aina ei olla oltu samaa mieltä, eikä aina piäkkää olla, mutta meikä kyllä tykkää, jos mua tulee jutuuttaan. Toki pelisilmä sinällään kantsii olla, että jos mä nyt oon tota perheen kanssa syömässä, niin ei, mulla ei välttämättä ole 3 varttia aikaa, mutta siis se, että jos mua nyt jossain näkee ja tulee morottaan tai lyömään tassua, niin ihan ei kannata aprikoida. Tuutta vaan ja esittelette ittenne ja turistaa mitä turistaa. Metsi kyllä tykkään. Tänä vuonna on nähnyt ainakin Turku saatanalle, siellä oli porukkaa. Turussa mä oon käynyt muutaman kerran muutenkin, siellä on tavannut mielenkiintoista sakkia. Tuskassa oli oikeastaan näinä päivinä, kun menee baariin, niin, tai ihan mihin tahansa istuu iltaa julkiselle paikalle, niin aina tulee joku kysymään tai esittelen tai jututtaa. Se on kyllä ihan huippua. Alkaa tajuta, että alkaa nimi ja naama ja porukalle pikkuhiljaa mieleen. Mistä tietenkin oikeastaan semmosena nopsana aasisiltana, että niin kuin mä sanoin viime vuonna, niin ensi vuoden, eli 2019 vuoden eduskuntavaalit on mun poliittinen ykköstavoite ollut nyt monta vuotta, ja niihin mä oon koko ajan valmistautunut. Ja oikeastaan, jos mä teiltä voisin vastapalvelukseksi näistä videoista ja tuota, poliittisista päivityksistä, sananvaihosta ja muusta pyytää, niin näitä mun somekanavia saa kyllä promotoida, koska se on se tärkein tapa, millä mä saan omaa nimeä ja naamaa. Ja ikävä kyllä, poliitikko on hyvin riippuvainen julkisuudesta. Se on ikävä tosiasia, että tää on vähän tämmöstä niinku huoraamista, mutta niin se vaan on. Ei sitä pääse mihinkään. Jos ihmiset ei tunne sua, niin ei ne kyllä sua äänestä. Joten en mä tiedä. Tietenkin, jos te näette mun videoissa jotakin järkeä, niin hyvän tähän jakakaa niitä, puhukaa kavereille. Jos jokainen katsoja pyytäisi vaikka 10 uusimaalaista kaveria tykkäämään mun Facebook-sivusta, se olisi aivan hullu vetoapu. Mä en rahalla pysty ostamaan koskaan semmoista markkinointia, mitä mun seuraajat ja tykkääjät ja kommentoijat ja samanmieliset tai erimielisetkin pystyy niin kuin vetoapuna antaa hyvin pienellä vaivalla. Sitä mä toivoisin, että jos te haluatte, että mä pääsen tässä hommassa eteenpäin, pääsen viemään näitä poliittisia teemoja ja vapausaatetta eteenpäin, niin se on hyvin helppo ja ilmainen tapa jeesata meikäläistä. Mutta jokainen tyylillä, eikä kaikki tietenkään allekirjoita mun näkemyksiä osa seuraavaa sen takia, että ne haluaa nähdä mitä typerää mä seuraavaksi sanoin. Sekin on ihan fine. Tuota, ei tässä tämän ihmeempää. Tämä on tämmönen vähän vapaamuotoisempi, enkä mä tätä käsikirjoittanut mitenkään. Suuret kiitokset kaikille teille. Ja tuota, tuossa on aika monta aiheita, jotka tulee tässä jonkinlaisella aikataululla ulos. Mä nyt kirjoittelen eri aiheista. Koitan vähän sekoittaa, että ei olisi mitään semmoisia teemakuukausia, että yhtenä kuukautena vaan runnotaan vihreitä ja toisena kuukautena haukutaan sosiaalista. Koitetaan vähän limittää niitä. Mutta tuota, vielä kerran. Suuret kiitokset teille kaikille, katsojille, kommentoijille, tykkääjille, kriitikoille ja muille. Ja tuota, tästä on helkkari hyvä jatkaa kohti eduskuntavaaleja ja kohti seuraavaa vuotta YouTubessa ja suomalaisessa poliittisessa skeneessä. Että ei muuta kuin ensi kertaa ja palaamme asialle. Videokaa!